Viides lähtö on liikkeellä. Toto 65 pelin toinen kohde. Lämminviriset ryhmäajat 2620 metriä käsiohjelman mukaisena. Ajetaan viides lähtö. Starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Sisältä puolustaa yksi Rimbey Fleur. Rinnalta kärkeä kuitenkin kaksi West Coast Venus ja sen rinnalle kolme Favor Do hakemaan johtopaikkaa, kun mennään ensimmäiseen karteeseen. Ulkoa pakittavat hänelle 7 Moon Superman ja 8 Santos Brave. Karteessa jää kolmannelle roikkumaan myös 6 Fandango Brick, sillä puolestaan Tuomas Korvenojalla ei ole pakki silmässä, vaan päinvastoin eteenpäin ajetaan. Fandango Brick etenee nyt kärjen ulkopuolelle. Kärjinössä 3 Favor Do kartuetu suoralla ensimmäisenä. 2 West Coast Venus seuraa johtavaa nyt 6 Fandango Brick hakee paikana toisen radan letkainen veturina 15,7, josta on avaus 500 metrinen. Kolmas sisällä 1 Rimbey Fleur, toiseen ulos 4 Uphouse Ace, kolmanteen ulos puolestaan 5 Carlos Santana. Sitten tulee toista rataa 11 Golf Widow Temple, perässään suosikki 12 Runaway Nina. Runaway Nina seuraa 8 Santos Brave, sisällä neljäntenä on 10 Jet Set Vice. Samalla takaa iskee 12 Runaway Nina kolmannen kiertoon, etenee vauhdilla kohti kärkihevosia. Viides sisällä 9 Up High ja kuudes sisällä 7 Moons Superman. Ja suosikki on kolmannella vauhdissa 12 Runaway Nina hetkessä kärjen ulkopuolelle ja heittämään haasteen numero 3 Favor Do, joka kuitenkin lähtee vastaamaan ja tempoa tulee lisää. Tonni tuli täyteen näissä 19.5 ja 12 Runaway Nina. Yllätysisku, näyttääkö tuottavan tulosta? Kyllä tuottaa, se hakee johtopaikan. Uusi johtonimi lähtöön 5. Toto 65 pelin toiseen kohteeseen 12 Runaway Nina on nyt veto töissä. 3 Favor Do seuraa johtavaa. 6 Fandango Brick jälleen toista rataa ensimmäisenä, perässään 4 Uphouse Ace. 3 sulkona 5 Carlos Santana, 4 sulkona 11 Golf Widow Temple ja 5 sulkona 8 Santos Brave. Sisällä kolmantena 2 West Coast Venus, neljäntenä 1 Rimbey Fleur, viidentenä 10 Jet Set Vice, kuudentena 9 Paja ja viimeinen sisällä 7 Moons Superman. Viides lähtö. Kierros on matkaa maaliin ja 12 Runaway Nina vastaa vetotöistä. 6 Fandango Brick etenee nyt aivan sen tuntumaan. 4 Uphouse Ace toisessa ulkona, 3 Favor Do, kakkossuosikki seuraa johtavaa, kolmas sisällä puolestaan 2 West Coast Venus, 4 sisällä 1 Rimbey Fleur. 4 Uphouse Ace ei pidä toisessa ulkona selkäänsä, sen takaa kääntääkin kiriin 5 Carlos Santana, 11 Golf Widow Temple. Tempoa tullut jälleen juoksuun sisään lisää ja 12 Runaway Nina kellottaa toisen tonnin aikaan 15,4. 6 Fandango Brick on sen rinnalla, 3 Favor Do johtavan takana, 5 Carlos Santana etenee siellä 4, kun ollaan jo päätös 500. Tätä seuraa puolestaan Carlos Santana 1 Rimbey Fleur, kun 3 Favor Do mahtuu nostamaan toiseen ulos. Saman tien myöskin kohti kirikaistoja, kun suosikki johtaa lähtöä 300 metriä matkaa maaliin. 12 Runaway Nina keulilla, 6 Fandango Brick on sen ulkopuolella ja 3 Favor Do seuraa tätä kaksikkoa. Hyvin kiri ulkoa myös 1 Rimbey Fleur. Loppusuoralle tulleen 12 Runaway Nina saa tiukan haasteen numerolta 6 Fandango Brick, joka on hieman edelläkin. 3 Favor Do tulee kolmatta. Runaway Nina vastaan 6 Fandango Brick, Runaway Nina ja rinnalta vyöryy kärkeen 6 Fandango Brick, Tuomas Korvenoja. Kaksitoista 3 päätös puolikas ja 10 minuuttia aikaa lähdön 6 esittelyyn.
Viidennen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 6 Fandango Brikke, Tuomas Korvenoja, 16-1 voittotulos. Esittäytymässä on viidennen lähdön Toto 65 pelin toisen kohteen johtavan rinnalta voittanut numero 6 Fandango Brick. Sen on kasvattanut Anders Bredberg, omistaa Henrik Hemmilä ja Roni Saari Helsingistä. Tuomas Korvenoja valmentaa ja ohjasti 3-vuotiaan Orin uran avausvoiton. Lämpimät onnittelut, 16-1 voitto tulos. Tuomas Korvenojan tallin Fandango Brick oli paras viidennessä lähössä. Kertaa vähän juoksun vaiheita. 26-20 kutosrata, niin kuitenkin ei ole vielä mikään rutinoitunut avaaja, niin lähdettiin siltä, niin kuin se itse siitä vähän halusi lähteä, ja katsoin, miten se juoksu lähtee siitä sitten muodostumaan. Ja niin kuin jo kysyttiin, ei siinä tullut mieleenkään alkaa pakittelemaan sitten, että kyllä se on melkein useimmiten helpompaa ja Vermossa tuosta toista rataa, se on semmoinen hevonen, joka asettuu siihen, kun joutuu sitten lähteä aikaisin hyökkää kiertää kolmensia ratoja kaarteessa, niin toi oli sitten tänään meidän juoksupaikka ja Esa kun tuli sieltä takaa puolitoista kerrosta ennen maalia, ajattelin, että saadaan siitä selkä loppumatkassa, kun vetää hyvin, mutta Esa pääsikin tekeulaan ja no meille jäi sitten se vapaa latu siitä käytettäväksi. Tämä tuntui tosi hyvältä, kun viimeisen 1000 ja voitti tosi varmasti. Niin aika riski esitys. Joo, kyllä mä oon fiilikset ollut tästä aina, kun silloin ajan, niin haluan pitää, että tässä voisi olla jonkinlainen hevonen. Ja toistaiseksi ainakaan tarvitsisi vielä lähteä muuttamaan tätä käsitystä.
niin voittoja ei nyt vähän aikaa ollut tullut, mutta miten kolmivuotiskausi on kaiken kaikkiaan mennyt tämän kanssa? No sillä oli alussa vähän oli koordinaatio-ongelmia. Muistan, kun Forssin Mika yhdellä koelähön tuolla Ödebrus sanoi, että niin kuin haluaisi mennä kovaa, mutta vielä niin kuin vekslaa ja satsaa, niin se teki mullakin parit startit sen jälkeen, että siellä on koordinaatio nyt alkanut parantua ja löytää niin kuin ne askelmerkit ja kasvanut tietenkin, että hyvällä mallilla ollaan nätisti ajettu sillä ja ihan vaan rakennettu sitä pikkuhiljaa. No mitä mietteitä jatkosuunnitelmista? En oikein tiedä, että katsotaan, että joku mukava lähtö. En tiedä, käydäänkö Ruotsin puolella tänä vuonna vielä, tai, mutta niin kuin sanotaan, että yritetään rakentaa sitä hyvillä starteilla ja saa rutiinia. Katsotaan sitten ensi vuonna, riittääkö se Ruotsin puolella sitten, kuinka pitkä se riittää, mutta niin kuin sanoin, tästä olisi tarkoitus saada sellainen pitkäikäinen kilpahevonen ja terve ollut aina ja jotenkin sen oloinen hevonen, että siitä voisi tulla ihan mukava kilpahevonen vielä. Onko koko tallilla nyt painopiste Suomen puolella vai miten tämä sukkulointi menee? Ei, koko talli on nyt Sipossa. Ja siellä pysytään? Kyllä, kyllä ihan varmasti. Ei muuta kuin onnea voitosta ja tsemppiä jatkoon. Kiitos paljon. Toinen lähdössä oli 12 Runaway Nina, kolmas 3 Faber Do. 6, 12, 3. Tulojärjestys lähtöön 5. Tässä vielä kunniakierrokselle Fandango Prikki ja Tuomas Korvenoja numerolla 6 kilpailut viidennen lähdön voittoisa valjakko. Vielä kerran onnittelut voitosta. Mennään tuloksiin sitten lähdöstä 5. Voittaja 6 Fandango Prikki, Tuomas Korvenoja, kerroin 6.06, samalla kun on 2 minuuttia aikaa lähdön 6 esittelyyn. Sija kertoimet 1.49, 1.29 ja 1.22, kaksarikerroin 6.93. Toto 6.5. kolmas suosikki voittajaksi Fandango Prikin peliprosentit olivat 14.4, se kilpaili siis numerolla 6, arvo